Hei, morjesta kaikille. Tänään ollaan saavuttu tänne Pukalan virkistysmetsään Orivedelle. Ja tää Pukalan aluehan sijaitsee Siikanevan soidensuojelualueen täällä eteläpuolella ja täällä on merkattuja polkuja yhteensä noin 17 kilometriä. Tänään meillä olisi tarkoitus lähteä kävelemään tää Valkejärven lenkki ja sitten Pukalajärven lenkki, eli käveltävää tulee yhteensä semmonen noin 13-14 kilometriä. Mutta mä haen reppuni tuolta autolta ja lähdetään sen jälkeen reitille. Tervetuloa kaikille mukaan. Tämän Pukalan luontoon kuuluu metsäalueiden lisäksi useita pieniä lampia sekä muutama vähän isompi järvi. Näillä järvillä ja lammilla voi nähdä meidän kummankin kuikkalinnun eli kuikan ja kaakkuri. Katsotaan saadaanko tänään näitä kuviin tai edes kuullaanko niitä. Tuossa heti kun nousin äsken autosta ja lähdin kävelemään, niin palokärki otti jo mut iloisesti vastaan. Samoin myös Punarinta piti melkoisen konsertin. Tätä Pukalaa sanotaan myös Etelä-Suomen Inariksi. Eli täältä löytyy vähän karumpaakin maastoa. Nämä metsät tässä ympärillä nyt on vielä tämmöistä nuorta, pääosin sekametsää, kuusivaltaista. Mutta sitä vanhempaa metsää pitäisi löytyä sitten taas tuolta myöhemmin eteen tulevan Pukalajärven rannalta ja sitten sen saarista. Mutta ilma ainakin meitä tällä hetkellä suosii, eli lämpötila oli tossa jo aamulla tommonen plus 24 astetta ja nyt se on varmasti jo huomattavasti sitä korkeampi. Mutta ei anneta ylimääräisen lämmön haitata, vaan jatketaan matkaa ja nautitaan riittävästi nestettä, eli vettä. Täytyy kyllä todeta, että jo näin alkumatkasta luonto näyttää todella monipuoliselta ja komealta. Tässäkin on tämmönen 20 metriä korkea sammalin peittämä hieno kallio. Ja seuraavaksi näköjään alkaa sitten pitkospuut.
Mikähän tää tarina oikein on. Siinä on metallivantikset jäänyt ja oikeastaan mitään muuta ei enää olekaan. Ehkä sillä on jotain puuta täältä joskus aikoja sitten haettu. Kohta meidän pitäisi päästä ensimmäiselle laavulle. Katsotaan minkälainen paikka se oikein on. Tosiaan äsken niin takana lauleskeli vielä vihervarpunen, mutta enpä saanut nyt sitten sitä laulua otettua ylös. Se on mukava, kun näin patikoidessani yrittää samalla tunnistaa mahdollisimman paljon noita lintulajejakin, niin se antaa vähän semmoisen niin kuin yhden uuden ulottuvuuden tähän retkeilyyn lisää. Eli jos et itse tunnistele lajeja, oli ne sitten lintuja tai kasveja, niin suosittelen kyllä tutustumaan retkeilyhaukeen ihan niin kuin uudella tavalla sen jälkeen. Nyt ollaan Valkeajärven vuoren päällä ja tuolla on sitten se Valkeajärvi. Ja siinä näkyy ainakin yksi saarikin. Kaakkuria ja Kuikkaa en ole vielä kuullut, mutta toki tuolla lokkeja on. Eli järvi on asuttu, kuten yleensä aina nämä metsälammet ja pienet järvet. Mutta jatketaan taas matkaa. Taitaa olla kalalokilla pesä tuossa pienessä saaressa. Nyt tultiin tänne Valkeajärven laavulle ja on kyllä laavu aika herkullisessa paikassa. Mutta en kyllä tässä vielä syö yhtään mitään, mutta sen verran kuuma on täällä, että juoda ainakin täytyy.
Siinä on kyllä komea vanha mänty. Ja tää Valkejärven kierros on kyllä tosi hyvin merkattu. Harmaa sieppo taustalla. Yksi yleisimpiä lintujamme. Mutta jatketaan tästä nyt matkaa. Kestääköhän tää silta? Ehkä se kestää ja eipä toi pudotus nyt kauhean korkea jo. Ei tietysti viitis loukata itteensä täällä. Nyt ollaan Hirvilammilla ja on kyllä viehättävän näköinen pieni lampi. Ja tää on oikeastaan vähän sen näköistä paikkaa, missä kaakkurikin voisi pesiä. Kuikka ei yleensä tämmöisessä pesi, koska se vaatii enemmän sitä tilaa raskastekoisena lintuna. Sen nousumatka tai räpiköintimatka veden pinnalla voi olla sen 100 metriäkin. Ja tässähän se joutuisi vetää lähinnä ympyrää. Tokihan se kaakkurikin mielellään sitten saalistaa ruokansa isommilta järviltä, mutta se sitten lentää sinne. Muutamia pieniä kanttarelleja täällä on, mutta ne on niin pieniä, että en kyllä noita ota mukaani. Iso musturi, 600 metriä. Eli tää on nyt sitten varmaan se vähämusturi lampi, jos nyt oikein muista. Jos en nyt väärin ymmärtänyt, niin täälläkin pitäisi olla kohta jonkinlainen tulentekopaikka tai laavu. Mutta mitä nyt reitistä voisi sanoa tähän mennessä, niin monipuolinen, hieno reitti. Metsä on nuorta, mutta se oli oikeastaan jo tiedossa ennen kuin mä tänne lähdin. Tästä reitistä tekee ehdottomasti monipuolisen nämä korkeuserot ja sitten nämä pienet metsälammet, mitä täällä on. Mutta suosittelen kyllä ihan ehdottomasti tätä paikkaa. Mun mielestä ainakin nyt jo voidaan sanoa, että voittaa muutaman Etelä-Suomen kansallispuiston kauneudellaan, ainakin mun mielestä.
Joo, eli siellä oli tosiaan laavu, mutta en viittinyt siihen jäädä, kun siellä oli jo muita. Tämmöiset suomalaiset käytöstavat mulla. Pahoittelen. Mutta tosiaan ei tässäkään ole kyllä näkynyt kaakkuria. Eli sen osalta nyt ollaan toistaiseksi vielä ihan nollalinjalla. Mutta yritetään nyt päästä tää kivikko lävitte kompuroimatta. Eli mä keskityn nyt tähän kävelemiseen enkä kuvaamiseen. Jaha, nyt saavutaan sitten Hiekkatielle. Ja siitä hirve parkkipaikka 150 metriä, eli tää alkaa olemaan tässä. Mä tuossa autolla niin otan jotain pientä purtavaa ja juon vähän ja sit lähdetään kiertämään sitä Pukalaa ja jatketaan kuvauksia. Mutta tosiaan isot suositukset kyllä tälle reitille. Varsin monipuolinen, sopiva pikkulenkki. Kilometriä on toistaiseksi tullut 7,4, mutta toki tässä on myös ollut tää kuvailua. Onneksi tää keli nyt veti vähän varjoon, niin ei ole ihan niin hirveän kuuma, mutta kyllä tässä koko ajan hikoilee. Taas jatketaan reittiä ja joku näitä videoita seurannut varmaan miettii, että söinkö äsken taas banaanin ja kismetin, niin ihan oikein arvasit. Eli niillä mennään. Nyt tosiaan Pukalajärven kierros ja toi Pukalajärvihän on kirkasvetinen ja erittäin syvä järvi kokoonsa nähden. Eli taitaa syvin kohta olla jotain 54 metriä. Mutta jatketaan tätä Hiekkatietä ja katsotaan missä kohtaa tää sitten kääntyy tonne oikeeseen luontoon. No niin, nyt ollaan päästy oikealle reitille. Kävi semmonen hassu juttu tossa, että enpä huomannutkaan, että tää Pukalan kierros kääntyy tosta Hiekkatietä melkein heti parkkipaikan jälkeen oikealle mettään ja kävelin sitten sitä Hiekkatietä pitkin jonkin aikaa ja sit siellä tuli vastaan mies ja nainen ja kyseli multa samaa, että mistähän kohtaa se kääntyy. Eli hekin oli mennyt siitä ohitte. Sen jälkeen sitten katteltiin tosta sähköisestä kartasta, jossa mittakaavan saa sopivaksi, niin vähän tarkemmin tätä paikkaa. Ja eihän sitä Hiekkatietä olisi pitänyt niin pitkälle mennä, vaan kääntyä melkein heti siitä parkkipaikan jälkeen tänne metsään. Tokihan siinä olisi voinut joku viitta olla, mutta pientä huolimattomuusvirhettä. Mutta nyt ollaan kuitenkin täällä oikealla poluilla. Ja hei, jos te katsotte näitä videoita tai tätä videoa, jotka tulitte mua vastaan, niin toivottavasti teillä oli hyvä lenkki. Mun mielestä ainakin oli ihan komea se Valkeajärven kierros. Mutta katsotaan. Toistaiseksi on aika puskaa tämä kierros. Mutta eiköhän tää tästä pikkuhiljaa sitten enemmän aukene. Hippiäinen, tiltaltti, mustarastas. Tää on hyvä, kun täällä on paljon näitä lahonneita koivuja. Tuo takanakin on 3 tuommoista oikein iso kääpästä koivua. Ne tarjoaa hyviä pesäpaikkoja noille kolopesijöille.
Pukalan kierros tuntuu olevan kyllä kävijäpaljoudella mitattuna ainakin suositumpi tänään reittinä. Nyt on jo useampi retkeilijä perhe tullut tuossa vastaan, vaikka ei se ole vielä varmaan kilometri kävelty tällä mettän puolella. Vastaavasti niin tää luonto ei ole ollut ihan samanlaista, mitä taas oli tuolla toisella puolella. Mutta ihan kaunista tämäkin. Nyt tultiin tämmöiseen Neenjärven rantaan ja tuolla vastakkaisella rannalla on Joutsen. En tiedä kuinka näkyy tässä laajakulma objektiivissa, tuskin ollenkaan. Ja heti kun laitoi vähän pidemmän putken, niin kaveri meni tonne ruovikon taakse, mutta kiikareilla tässä kun kattelen samaan aikaan, niin siellä on 2 laulujoutsenta, kummallakin pää pystyssä. Nyt vasta huomasin, kun katsoin karttaa, että tuossa olisi ollut jotkut Lapin rauniokki, mutta kävelin kyllä ihan suoraan ohi. No, onpahan sitten seuraavalle kerralle jotain ihmeteltävää. Nyt saavuttiin tänne Pukalajärven rannalle ja täältähän pitäisi löytyä kohta myös se Roninmaan laavu. Metsä täällä on selkeästi vanhempaa kuin tuolla muualla. Noissa saarissahan sitä vanhaa metsää niin ikään pitäisi olla. Nyt on Roninmaan laavulla käyty paistamassa pari makkaraa. Tosi hieno paikka, mutta en ihan hirveästi viittinyt kuvailla, kun siinä oli nyt niin paljon väkeä. Eli selkeästi tosiaan tämä kävijäkunta painottuu kyllä tälle Pukalajärven puoleiselle reitille. Tuolla oli myös useita telttoja, eli yöpyjiä täällä kyllä riittää. Mutta me jatketaan nyt tätä reittiä tästä Pukalajärven rantaa pitkin ja katsotaan, että mitä seuraavaksi löydetään. Täällä olisi näköjään ollut tämmönen toinenkin tulistelupaikka, mutta tää ei kyllä taida olla millään virallinen. Eli
ilmeisesti ihan oikeassa paikassa makkarat tuli grillattua. Olipa hauska kallion kolmista toi reitti oikein tuli. Nyt on reitillä ensimmäistä kertaa todella voimakas suon tuoksu ja tässä onkin noita suopursuja ympärillä. Eli tossa on tommonen joku pieni suolammi, tai en mä tiedä mikä sen nimi on, mutta suopohjainen. Mutta niitä kaakkureita ei ole edelleenkään näkynyt. Sääli sinänsä, koska ajattelin, että tää nyt olisi ollut hyvä paikka tänään pitkästä aikaa taas sitten semmonen hieno tuonelan lintu bongata. Oho, minä sinulla naamalla. No joo, ei pitäisi kuvata kun kävelee. Nyt ollaan Vartijavuoren päällä ja tuolla edessä siintää iso musturi. Maisemat on hyvin pitkälle samanlaisia kuin Helvetinjärvellä. Sanoisin kuitenkin, että jopa monipuolisempia. Varsinkin tuolta Pukalajärveltä tai Roninmaalta tänne Vartijavuorelle, niin reitti on ollut kyllä todella upea. Eli se, kun tuossa alkuun vähän kritisoin tätä Pukalajärven lenkkiä, niin nyt kyllä maisemat on muuttunut sellaisiksi, että niitä kelpaa katsella. Jotain tsetsekärpäsiä tuntuu seuraavan, eli ödöri on varmasti melkoinen. Nyt tultiinkin jo tälle samalle sillalle, mitä jo hämmästeltiin tuossa, kun lähdettiin Pukalan kierrokselle. Eli tää reitti yhtyy sitten tossa tohon alkupään reittiin. Katsotaan, onko tuolla lopussa enää mitään, mitä kannattaisi kuvata, ja jos ei, niin tehdään sitten sen jälkeen vielä joku lopetusklippi tuolta Soratieltä. Mutta jatketaan matkaa. No niin, nyt ollaan tuoltu takaisin tähän Soratielle ja Sinitiaiseen ja Harmaa Siepon tossa vielä kuulin, mutta en sitten viittinyt enää nauhoittaa. Ihan hyvä lenkki oli Pukalassa. Vähän vajaa 18 kilometriä kuvauksineen. Tässä kelissä ihan hyvä setti, varsinkin tämän kameran varustuksen kanssa. Mutta reitti oli hieno ja voin sitä kyllä suositella kaikille. Kumpaakin näistä, sekä Valkeajärven kierrosta että Pukalan lenkkiä.
Mutta mä alan nyt lähteen kohti kotia ja ei mitään muuta kuin kiitoksia kaikille, jotka katselitte tätä videoa ja seuraava video. Moi moi!